pitemmälle tänne sivuuittoon, niin se on vaikea. Varmaan on. On, tässä on reikä eteen. On. Se on vaan sitten, kun pyöritetään. Näet, se voi käydä sitä sivuuittoa, se voi olla vaikka lähti. Missä saat? Se Hessun valo siinä. Laita. Katsotaan sen koiran menee jo tästä. Missä se koira nyt on? Tää on Huovilan sylissä, kun ei nyt viite samaa. Äkään. Tää tänä kun... Näkyyks tää kepsi siihen? Tää näkyy valo vissi. Niin Lasse näyttää täältä sisään valo. Lyödään tähän kupaiseen sen verran iso reikä, että... Aivan se reilusti auki sieltä. Niin on, pistää vaan reilu reikä siihen. Kyllä se verran. Hei, tulee! Hei, tulee! Älä ammu, ei tarvitse sun häntä! No eihän mä nyt sitä ammu. Ei, tohon pää! Ole siinä pää. Mä enkö sä ammu? Huono kehe, kun pää. Vedä pois vaan se sit, siinä on henki pois. Sehän on mutkalla tuolla säätänä jotenkin. Mitä kaivaa? Otas mä hänin taakse tulossa. No perkele. Jää häntä käteen, ettei sinun vahinkoa. No nähä vittu, kun... No joo, ei eikä kupa. Häntä ei ole enää kauhean kova. Mistähän kaipa? Pää, katte. Ei saa Tamminenkaan antennia häntä. No ei saa, mutta... Koralla voi laittaa. No on kyllä aika hyvin kiinni. No sä säätä näin kuin juurekottakaan. Tässähän se on tehty vissiin niinku alla. Niin. Ja sulla seinä puhelin. Nyt vedäks. Ja nythän se rupes soimaan. Se rupes soimaan sen puhelin. Kattokaa no, niin. Iso kettu. Iso kettu. Mikä, kattokaa nyt, mikä on sehän ollut. Sehän ihan ehjä nahka. Perseen sun kato ainakin ollut aika jonkunmoinen osuma, kun on noin veressä peräpää. Niin. Mikä se koira? Eke! Niin eke! Mä näin, että sillä oli tuolla vaalea perässä. Tää! Tää! Uros vai narttu? Uros. No kissa, ota kiinni! Sinä se saa... Takajalois on perkele osunut. Se on tietysti jäi taakse vähän. Joo. Komea kettu se on. Nyt se on vähän huono. Jätä tehdä, se kaivaa taas auki. Sen on kun laittaa nettiin, niin saadaan tulla loppuja. Tästä tulee nettiä koko ajan. On aika surkean näköinen silmäpuolella. Kuollut se on. Hei, kuulin, että kun se vie, niin ollaan kaikki kaverit.